Mitä kaivostoimialalle kuuluu toimialapäällikkö Heino Vasara? Kaivostoimialalle kuuluu tänä aikana ihan hyvä. Alahan on syklinen ja suhdanneherkkä. Ja raaka-ainehintakehitys ja niin kuin maailmanpoliittinen tilanne on tällä hetkellä ollut sellainen, että se suosii ja on pitänyt raaka-ainehinnat kohollaan, niin se on myöskin heijastunut yritysten liikevaihtoon. Suomessa malmeja louhittiin enempi kuin koskaan aikaisemmin vuonna 2017. Yritykset Kaivosteollisuus ry:n selvityksen mukaan niin työllistää noin 13 000 alalla. Ja alalla on työvoimapula ja työvoimatarvetta, mutta siinä ei ole erityisesti ei akuuttia ongelmia kuin yksittäisillä aloilla. Että niin kuin toimialan vetovoimaa pitää siinä panostaa. Toimivat kaivokset julkaisseet noin vuoden aikana 0,5 miljardin edestä investointeja, ja näillä turvataan kaivostoimialan jatkuminen pitempään tulevaisuudessa. Myöskin malmietsinnässä kairausmäärät on kasvaneet, eli 2017 kairattiin noin 50% enempi kuin edellisenä vuonna, joka kokonaiskairausmääränä tarkoittaa 273 kilometriä. Kaivosala on saanut nostetta akuista. Akkumalmien kysyntä on kasvanut ja energiamurros tekee sitä, että akkujen tarve esimerkiksi sähköautoissa tulee lisääntymään. Suomessahan on erilaisia mineraaleja, mitä akkuihin tarvitaan, ja myöskin Suomen valtio Suomen Malmijalostus Oy:n ja Business Finlandin kautta on lähtenyt panostamaan tämän klusterin kehittämiseen.